No niin, meillä on tällä kertaa uusi peli tosiaan. Testissä, uusi vanha, mikä lienee. Mutta tää on itse asiassa yleisötoive. Niin ei muuta kuin hypätään vaan niinku mukkiin sisään. Eli tää on niinku alun perin, jos kertoo vähän taustoja, niin tää on Steamissa ilmatteeksi julkaistu peli. Vähän niinku tämmönen kokeilupeli. Ja nimenomaan tämän idea on se, että niin kun sen ei tarvi olla niin kun, tämä on niin kun nimenomaan yhden YouTuberin, Danin tekemä peli. Ja koska joku kommentoi ja sanoi, että sä et pysty tekemään roguelike survival peliä, niin se sitten meni ja teki. Mutta mä aloitan yksin pelin. Ja tässä näin mä otan easylle, koska survival on. Siidi voi olla tollanen, tota mä en näytä teille. Player Damage ei oo kavereita mukana. Se oli muuten kerrankin hyvin niinku minua muistuttava tuo päähenkilö. Day one, ei kun nolla. Mistä löytyy kivi? Ah, tossa on tää jonkinlainen tutoriaali tässä, noi. Nyt, open inventory tab. Pistetään se tohon noin, nyt mulla on se kädessä. Kivikauden tyyli. Tässä menee, no ei nyt mene ikuisuutta, tässä huomattavasti vähemmän tarvii hakata kuin monessa muussa pelissä. Minecraft included. Uudia tarvitaan lisää. Kiva, kun tässä on itse asiassa lehmiä, niin te päädytte pataan jossain vaiheessa. Tykkäänkö, kuinka yksinkertaisia nuo animaatiot. Noin. Noin. Ja täällä hän on. En tehdä kulhon. Tämä onnistuu näin helposti. Mutta mitä mä haluaisin on kivikirve. Ei, joo, puukirves. Woodia ja parkkia 5. It's wood. Parkkia? Miten mä saan parkkia? Punainen omena. Ilmeisesti tässä avataan jotain niin kuin löytämällä näitä näin droppeja. Sienestämässä. Okei, parkkia. Miten saadaan parkkia? Okei, nollaa tulee, eli tää on liian kova. Tää on seuraavan tierin tavara. Miten saadaan parkkia? Basic. Okei, eli joo, okei. Siitä vaan tulee niinku puusta, niin parkkia näin. No, olipa tää aika helppo. Mutta nyt mulla on kirves. Hehe. Ja pikaksi. Okei. Kivikirves ei edelleenkään tehoa niinku tammeen.
Tää on vähän parempi tää. Mulla on jotain, millä mä voin puolustaa itteeni myös. Ruokaa pitäisi hommata kyllä jossain vaiheessa. Katson lehmiä ja himoita. Joo, kiva kun toi vähän joustaa niinku noissa tää on kumilateksia. Mikäs tää? Okei, eli kavereita voi 20 kolikolla revivata. Jaha. Ja öisin tulee näitä creepereitä tosiaan, mistä saa niinku tappamalla kultaa. Ja noin, hehe, kolikkoja. Aha. Sä et näytä kiltiltä yhtään. Löytyy kavereita. Tällä mushroomilla pystyy tekemään. No nyt niitä alkaa tulla enemmänkin. Haluaisin vaan paremmat aseet ja ruokaa. Kiitos puutavarasta. Ensimmäinen päivä oli muuten aika nopeasti ohi. Tai nolla, päivä nolla. Okei. Terveyttä ja ruokaa. Luulisi, että ne jotenkin liittyy toisiinsa. Tarvitaan jotain bensaa. Mä luulisin, että saattaa palaa toi. Sori, mut sut uhrataan nyt. Koska mulla on nälkä. Ja sehän muuttuu heti potkaksi. Okei. Okay. Joo, heti tuli terveyttä lisää, kun sai ruokaa. Sori, mutta teidän on kuoltava. Huomattavasti parempi olo. Okei, ehkä hiili saattaa olla parempi polttoaineen lähde kuin toi puu. Okei, 80 pitää säästää, niin tän saa auki. Eli näistä saa kuulema... Tää on 200, tää on arvokkaampi. Näistä saa kuulema niin kuin erilaisia kykyjä. Eli niin kuin nimenomaan... No nyt mulla riittäis tähän rahat. Spoobin, hunger drain slower. Okei, eli mä oon... Papuja osaan tehdä... Tulee hitaammin nälkä. Tuo muuten lehmien joukossa on noita goblineita.
flinttiä. Flint arrow saa. Mä saan jousen aikaiseksi. Oho. Woodia 2 ja Koala 1. Kiveä 15. Eli lisää kiveä hakemaan vaan. Te lehmät teidät on armahdettu hetkeksi aikaa. Foil metal. Selvä. Näköjään kaikki on pidettävä omassa inventaarissa ainakin toistaiseksi. Oh, susi. Ja kuoli. Defeat. Ekänä päivänä kuoli. 94 kolikkoa. Ehkä ei olisi kannattanut lähteä niitten tota, haastaa ritaa, mutta... Okei. Uudestaan. Näyttää ihan multa. Tässä on aika nopea muuten olla, okei. Slap a tree tehtävä. Näköjään tässä ei hirveesti pidetä enää tän alun jälkeen kädestä kiinni. Woodia 5, parkkia 5. No. Tuo näyttää pienemmältä, tää saattaa lähteä vähän nopeammin.
Wood 5, Park 5. Okei. Okay. Woodia ja rockia. Okei, rockia tarvii oikein hyvin. Rock rock. Flinttiä tulee näköjään kans näistä. Okei, tässä on kartta ja mä oon tuolla ihan keskellä saarta aloittanut. Minen rokkia ja no niin lehmä kuole. Pistetään toi paahtumaan, tapetaan lisää lehmiä. Tuo on kyllä aika jännä, että lehmä muuttuu sianpotkaksi, mutta no, tämä on peli, onneksi. Ilmeisesti ne on ehkä vähän kovempia, kun ne on tuolla päivällä niinku hihuloimassa. Näköjään tässä ei myöskään minkäänlaisia pohjia tarvitse tuolle pöydälle tota noin niinku tehdä, mikä on ihan... Katsotaan, mitä tapahtuu. Oh-oh, tuolla on pääkallo. Eli mä kuvittelisin, että se on isompi vastustaja. Eli se peli on 5-kolikkoa. Aika hyvin randomisoitu tää, että jos tulee oikeesti niin aika sattumanvaraisesti, niin... Ja näköjään kolikkoja tarvii vaan kävellä päälle, niin... Ei tarvii painaa. Mistä tulee lisää? Tuota tulee lisää. Heitti jollain keihällä mua. No ilmeisesti saattaa hajottaa niinku omia juttuja, no niin. Seuraava päivä. Mulla on 52 kolikkoa, tää vaatii 200, eli se on aika edistynyt, 80 lehmä. Lehmät joutuu nyt luovuttamaan elämänsä ja mä haluan ruokaa. Jonkinlaiset muuritkin voisi olla tietysti ihan hyvä, mutta se on ehkä, jos olisi useampi pelaaja, niin sitten voisi jakaa vähän niin sanotusti tiimissä tehtäviä, että joku huolehtii noista puolustuksista ja... Jonkun huonon arkun saisin auki.
Horseshoe. Mahdollisen kriittisen osuman mahdollisuus parani. Alright. Mikäs tämä on? Start battle. Oh. Ja taistelu alko. Taitaa ehkä olla tässä näin minun taisteluni. Näköjään tosta voi tulla niinku isompia. Jos mä pysyn tän takana, niin käytän puita suojana, niin sitten ehkä. Kivikirveellä kivijättiläistä. Noniin. Ja kävi arvattavasti. Ensimmäiseen päivään myöskin. Okei, ehkä ei kannata ruveta tikarilla kaivamaan verta nenästä, jos ei ole ihan pakko. Ja mä olin vielä iisillä kaiken lisäksi. Huhhuh. Aika hurjaa. Jaa. Tää alkaa samasta tilanteesta. Eikä mene yhtään aikaa ihmettelyyn nyt, kun tietää, että mitä tekee. Mä tiedän, että mitä sitten, kun on oikeasti ruokaa, että mitä sitten pitäisi ruveta tekemään. Muureja ympärille vai? Vai mitä? Hyvä alku. Paljonkohan noihin huonekaluihin, tai siis noihin rakennuksiin tarvii tätä selvittää. Joku tommonen, mihin voisi mennä piiloon, olisi ihan kiva. Rockia tarvitaan, rock. Uudia 5, parkkia 5. Siellä löytyy kans tota noin polttoainetta. Ja flinttiä. Okei, näistä voi tulla näistä nodeista sitten enemmänkin erilaisia. Wood ja rockia. Rockia on, mutta puuta uupuu. Sehän tää suoja voisi olla ihan jees.
Lehmä, tuus tänne. No, ainakin tätä pelaavat lapset tietävät, että mistä liha tulee. Mutta noin muuten. Harmitonta slapstickia. Ei pitäisi olla ongelma. Tää taitaa olla vielä kehityksen alla, eli saattaa tulla joku vähän parempikin versio tästä näin. Nuotiossa ei muun muassa ole animaatiota. Tää on ihan hyvä. Ihan sama miltä se näyttää, kunhan niinku on pelattava. Korkeammalla oleva platformi ja sitten seinät voisi olla ihan hyviä, jos tässä tulee ampuvia vastustajia. Tää on aika helppoa. Noniin. Pois mun rakennusten luota. No menee aika lujaan, menee aika usein ohi. Niin. Mut nää kaverit on vähän ikäviä, koska ne lyö takaisin. Eikä niillä on niin paljon... Et sä rupee rikkomaan kyllä pois. Mä oon ihan kunnossa vielä. Kyllä jotain heittelee. Jos herra olisi niin hyvä ja ei hajottelisi mun tukikohta. Kyllä tätä ruokaa näköjään kuluu, niin... Täytyy niinku tää... Onneksi nää spawnaa tosi nopeasti, mutta tää on itse asiassa aika hyvä tää... Siidi, minkä mä tein pelin raminimellä. Niin, kun tässä on lihaa heti vieressä, niin ei ole sillain niinku hirveä paniikki sen kanssa. On noita paikkoja, mistä saa... Ja tuolla on joku rakennus, missä on niinku aarrearkkuja, vankkureita ja...
79 kolikkoa. Spoobin. Spoo. Okei. Jos noi pitäis noita vastustia vähän loitolla. Noin. Ja voihan sitä aina toivoa tietysti. Okei, ruokaa ja puuta ja tän jälkeen nyt alkaa tulla yhä muuten. Mitään panssareita ei ole vieläkään näkynyt, kilpeä tai mitään muutakaan, että ruokaa on. Ilmeisesti nämä pahenee nämä vastustajat myöskin niinku sillain. Okei, tää on pelkkä nuoli tällä. Voi tökkiä, mut se ei ole hirveen hyvä idea. Joo, se pyssy pitäis löytää jostain. Niin. Eiköhän seuraavan tierin noita varusteita saa. Okei, tuolta tulee yksi maantiekiitäjä. Edessä ei kannata olla, mutta muuten ne voi aika hyvin niinku tappaa. Ja toi on pomo, joka heittelee tavaraa. Voi olla kiva. Juoksusta vaan niinku. Se muuten nosti vähän pulssia toi taistelu. Lehmät. Ja missään ei myöskään lue ilmeisesti, että mitä noi sienet tekee, että niinku voi olla jotain efektejä. Joten teknisesti ottaen tämä peli ei opeta syömään sieniä, vaikka niistä saisikin jotain buffeja, mikä on hieman epäilyttävä. On ihan kohtuu kunnossa vielä. Tosta sai jotain vähän se. Tästä saa ihan hyviä.
kriittistä sitä haetaan. Aha. Interesting. Okei, sininen kulhoja. Selvä. Kulhoja sieniä on yhtä kuin soppa. Sus-shroom. Yellow Soup, okei. Okay. Sienestyspeli tämäkin. Ei ruokamyrkytyksen oireita, kaikki hyvin. Hienova, hienova. Adamantiin. No niin, kokeillaan kivikirvellä. Joo, ei. Mitenköhän tosiaan pääsee seuraavalle tasolle? Ei ihmekään, että tää on monin peli, jos nuo alkaa olla vähän niinku vaarallisia nuo mobit, että jos ne joka yö tulee lisää ja pahempia, niin ilmeisesti tää on myöskin niinku semmonen peli, mikä menee loputtomiin, että niinku sitä voi pelata niin kauan, kunnes niinku häviää peli. Kokeillaanko epäilyttävää sientä. Mitään ei tapahtunut. Tämä peli ei kyllä hirveästi kommunikoi asioita. Pojat tuli oikein porukalla kyrää. Pois mun tavaroiden kimpusta. Universaalisti shifti pohjassa, niin tulee lisää speedia. Ja yksi kahvaa tulee suoraan meristä. Mitenköhän näitä voisi korjata muuten? Se on sitten se seuraava kysymys. No päivä.
Mulla on epäilys, että se kärpässieni antaa lisää taisteluvoimaa, koska historialliset syyt. Aika rikki tämä. Paljon sitä 6 kappaletta pärjätäänkö me tulla. Mä tapaan sut varmuuden vuoksi. Ethän pane pahaksi. Okei, se oli väärä setti, niin tavaroita, niin se ei lähtenyt tekemään yhtään mitään. Jo, tää ei hirveesti kommunikoi tää peli, että mitä tapahtuu, että nää on niinku tosi vähän vanha-aikainen, sun on tiedettävä, että mitä noista niinku sienistä tapahtuu, ja melkein nää on niitä juttuja, mitä pitää sitten wikistä lukea. Mut tää voisi olla aika messevää taas niinku noitten kavereitten kanssa, kun jos nyt ollaan rehellisiä, niin tää core gameplay on täysin sama kuin Valheimissa, täysin sama kuin Arkissa, täysin sama kuin monessa muussa vastaavassa niinku Survivor Craft-pelissä. Et niinku mä vaan kysyn sitä, että niinku että miksi ei. Kyllähän tätä on ihan ilo pelata. Nyt mulla alkaa olla vähän silleen suojaa. Tässä paikassa. Okei, ton kaverin kanssa mä en olisi halunnut ruveta tappelemaan. Koska sen tietää, miten se päättyy. Lisää goppoja. Voi ku kiva. Eikä ole yhtään kaveria. No. Aloitetaan nyt pienemmästä. Hei, siellä on tukikohdassa joku hajottamassa mun tavaroita. No. Vähän turhan lähellä tätä aitaa noin crafting
pisteet, koska niinku noin pääsee heittelemään keihätä tosta yli. Ancient Bone, vanha luu. Niin ne on muinaisella luulla hakkaa mua noi koblinit. Joo, ilmeisesti se on parempi kuin moni muu. Tää nyt ei ole yhtään mukava tilanne. Oho! Luuhan on aika kätevä. Paitsi tämä on kuolemassa. Päähittää kivi golemi. Tämä oli aika sairasta. Joo. Luu toimii paremmin myös lehmiä vastaan. Lehmiähän ei oikeasti teurasteta tällä tavalla. Muurit näköjään kestää toistaiseksi. Nää on vähän huonossa paikassa. Taas kerran. Mitä mä teen? Potka tonne. Tai mikä se nyt onkaan olevina. Tarvin yhden tommosen. Tuo on muuten ihan hajalla. Red tube. Okei, omenaa ei käytetä näin. Mielenkiintoista. Kahdeksan kultaa. Onpas halpa. Siinä ei välttämättä ole mitään semmoista järkevää. Mun täytyy muuten uusi tommonen urina se varmaan tehdä. Aika todennäköisesti aika pian se on aika hajalla. Viistoista rokkia mulla on vaan. 12 löytyi, niin Slurry Bunch Room. Okei. Yö tuli.
Hauska, että tässä ei ole mikään, minkäänlaista taistelua. Myöskään tutoriaalia, että... kyllä ne pelaajat siitä käsittää varmasti miten. Ai. Nyt mä pääsin 4. päivään, mikä on ihan hyvä ja aikaa nyt ei mennyt törkeästi, eli tää on tämmönen näin niinku aika nopeatempoinen peli. Kaverit saa herätettyä takaisin, mutta ilmeisesti peli päättyy sitten kun tiimissä ei enää yhtään niinku kaveria. Joo, olisi pitänyt saada se toinen isompi arkku auki. Mutta että, joo. Tämmönen on Mac. Tosiaan Danin tekemä ja tosiaan niinku... Tämmönen pieni siisti peli, selviytymispeli niinku tiimille. Täytyisi varmaan kerätä tiimiä ja kokeilla tätä näin, että onnistuuko se porukalla. Tietysti todennäköisesti ehdottomasti kannattaa olla Discordissa tai jossain Voicessa ääniyhteyden kautta niin kuin koordinoida tuota, koska muuten mä en nähnyt, että tässä olisi ollut mitään tekstichattia tai semmoista. Se on vähän ehkä tekstichatti nykyään osin turha, koska aika monet käyttää lähes kaikki niin ääniyhteyksiä. Mutta varmaan tämä tästä ja jatketaan niin kuin jonkin hetken kuluttua taas niin kuin uuden pelin parissa. All right. Tauko.